urakkaa suoritettu. Ja sekunnista ilmaa. Se paperi, se on paperia. Samoin tein valtavaa touhuja. Immediately, huge thing. 250 kiloa. Seuraavana rintarinnan. Jarno Kangas sai jo painon. Ja kevyttä se on myöskin Joni Rautiaisella. Ja sitten, nouseeko tänä iltana tässä päivässä Kalotin riskeimmässä kisassa 270 kiloa ensimmäisen kerran. Coach antaa kainalosta. Painettavaa! Helmopinnotusta saadaan sitä kautta ja 270 kiloa. Seta voo! Tämä tuntuu! Yksi kerta ainakin tekijä. No niin nyt! Sä leikät tiukaksi! Lantio ettei! Työnnä Lantio! Aja hyvä! Yksi nousee hitaasti, mutta varmasti ja Joni Rautiainen toinen kerta. Ja lähellä oli Jarnollakin, mutta sitten lipsahtaa vähän. Jarno vedää vielä! Vielä! Vielä Irma Remme ja Veesti! No niin! Sieltä! Ota se! Ei. Mutta yleisellä